Yritykseni on media-alan yritys. Teen kuvausta, editointia, tietokone- ja nettipelejä ja kuvan käsittelyä. Eli melkein kaikkea maan ja taivaan väliltä. Liittyen video- ja tietotekniikka-alaan. Aloitin siten, että olin ensin Kuurojen liitossa töissä. Siellä oli muutamia tyyppejä, jotka halusivat toteuttaa jotain tiettyjä juttuja. Tuumailin sitten, että perustan oman yrityksen, jotta pääsisin mukaan suunnittelemaan ja toteuttamaan projektia. Pyöritin yritystäni sitten päätyön ohella ja sain muutamia tilauksia tehdyksi. Sitten kun päätyöni päättyi, siirryin kokopäiväiseksi yrittäjäksi. Olen sitten toiminut viimeiset 10 vuotta yrittäjänä. Viimeisen 10 vuoden aikana olen oppinut paljon. Se on ollut mielenkiintoista. Koko ajan oppii uusia asioita. Verkosto ja asiakaskontaktit laajenevat koko ajan. Saan uusia asiakkaita aiempien asiakaskontaktien kautta. Aiempien töiden perusteella asiakkaat ovat suositelleet minua uusille asiakkaille. Uudet asiakkaat olivat kyselleet tuotteistani ja löytäneet luokseni. Vanhat asiakkaani olivat sitten antaneet yhteistyötäni heille. Sillä tavalla se on toiminut. Ei ole tarvinnut erityisemmin markkinoida. Tällä hetkellä olen alkanut käyttämään Facebookia. Laitan sinne uudet tuotteet. Se on yksi uusi tapa markkinoida. Olen tehnyt monia erilaisia viittomakielisiä pelejä, esimerkiksi muistipelejä ja viittomakielisiä opetuspelejä, ja myös tietovisapelejä. Haaveeni on tehdä pelejä, jotka ymmärtäisivät viittomakielisiä ohjeita. Voisin vain viittoa webkameralle, että kävele tuonne ja tuonne, ja peli tottelisi minua. Oman yrityksen perustamisesta. Se ei ole aina maailman helpointa. Pitää käydä byrokratiat ja paperisota läpi. Pitää selvittää, minkä alan yritys sopii itselleni. Pitää myös miettiä, olenko valmis panostamaan siihen työhön. Kun on nämä asiat selvittänyt ja tietää, että on oikealla alalla, ja yritys alkaa pyöriä, onhan se tosi hieno juttu. Nostan hattua heille, jotka ovat perustaneet oman yrityksen. Sellaiset ihmiset ovat todella rohkeita. Se on hienoa, kun pystyy luomaan oman toimeentulonsa. Pystyy pyörittämään omaa elinkeinoa. Se on hienoa. Kannustan heitä, jotka miettivät yrityksen perustamista. Minuun voi ottaa yhteyttä, annan mielelläni neuvoja.